No niin, oikein hyvää keskiviikkoaamua täältä EFIMAN Helsingin toimistolta. Ollaan aloittamassa meidän EFI-striimiä. Paikalle tulee porukkaa ihan vielä hyvin. Voitaisiin vielä tähän alkuun testata, että yhteydet toimii. Ja teillä on se webinaari-ikkuna auki, niin siellä on oikealla keskustelupalsta, niin jos te voitte kirjoittaa sinne vaikka, että mistä paikkakunnalta olette ja minkälainen sää on, niin päästään testaamaan varmasti, että yhteydet toimii kaikkialle. Eli sieltä. No, ilmestykö ja Porista, Lahdesta, Tampereelta, Kuopiosta, hienoa Lappeenranta, sataa vettä. Täällä on Helsingissä vähän pilvistä, ja, mutta lämmintä riittää. Pietarsaari, Kokkola, mahtavaa. Tämä on hyvää crowdsourcingia ehkä samalla saadaan reiläköistä säätietoa. Kyllä. Tampereella on harmaata ja Espoossa paistaa aurinko. No niin. Hienoa. Yhteydet selvästi toimii ympäri Suomea. Otetaan aloittaa. Annetaan tuosta vielä. Laitetaan jakoon tuo meidän esitys. Nyt taitaa näkyä. Hyvä. Niin lähdetään liikkeelle. Esitäytymistä. Moi kaikille. Mun nimi on Markus Turunen. Vastaan EFIMAssa tekoälyn tuotteistuksesta. Mulla on taustaa toimialaisjärjestelmistä 3 vuosikymmeneltä ja tämmöinen vajaa 10 vuotta tehnyt töitä robotiikan parissa ja 5 vuotta tekoälyn kanssa. Ja mun kanssa tätä webinaaria on pitämässä Ali Salom. Yes. Kiitos Markus. Tosiaan Ali Salom on mun nimi ja puhastan koneoppimisen parissa täällä EFIMAlla. Olen urheilun vuoden valmistunut Aalto-yliopiston tekniseltä puolelta pääaineena kompleksiset järjestelmät ja ehtinyt entisessä elämässä toimia muun muassa data scientistina ja sitten ollut myös pari vuotta tutkijana, tutkinut esimerkiksi yhteiskunnallista polarisaatiota ja kuplautumista. Meitä on hieno määrä ilmoittautuneet, oli hieman vajaa parisataa, todennäköisesti jonkun verran muutama no-show tulee, mutta tosi kiinnostava teema meillä on. Tänään me alkuun kerrotaan vähän tekoälyn tuoreimpia uutisia. Ali esittelee Dallea meille kaikille. Sen jälkeen mä ihan lyhyesti kerron EFIMAn tekoälyratkaisuista ja sitten me käydään läpi seuraavaksi muutama käytännön keissi, johon me menee sitten vähän enemmän aikaa. Tämän jälkeen Ali kertoo tekoälyn käyttöönotosta. Ja mä toivon, että meidän lopussa on hieman aikaa keskustella ja ehkä näyttää vielä muutama demo sitten lisää. Näitä demoja löytyy myös meidän verkkosivuilta, niin tuutte saamaan siihen myös linkin, että pääsette itse testaamaan. Mutta ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin etenkin tuohon Alinkin teemaan liittyen, niin haluaisin muutama kommentti saada teiltä yleisöltä, että missä asioissa teidän mielestä ihminen voittaa tänä päivänä tekoälyn, tai toisaalta, missä asioissa tekoäly on tänä päivänä ihmistä parempi. Kommentoikaa siihen keskustelupalstalle ideoita, niin jutellaan näistä lisää ja mennään tuon seuraavaan esimerkkiin sen jälkeen. Asiakaspallossa. Mielenkiintoista. Ihminen voittaa tekoälyn asiakaspallossa. Tämä on meille ajankohtainen aihe. Tekoäly voittaa suuren tietomassojen tulkinnassa. Hyvä vastaus. Eli ihminen voittaa uudessa tilanteessa, jossa tekoälylle ei ole kerrottu. Otetaan vielä muutama kommentti, jos saadaan. Se perinteinen, mistä itsekin olin sitä mieltä, että tekoälyn on vaikea pystyä luovaan tekemiseen, kirjoittaa kirjaa tai tehdä jotain kokonaan uutta. Ja
Kohta mennäänkin esimerkki, missä Ali esittelee Dallea. Tämä on muuttunut tosi paljon nyt tämän Dallen ja tekoäly pystyy tuottamaan tänä päivänä myös tekstiä. Mä en tiedä, hypätäänkö Ali seuraavaksi siihen? Voidaan hypätä sun esimerkkiin. Mä luoskelen, että vastauksia, tosi hyviä vastauksia. Ja tuossa on toi Hedin kanssa vastaus, että uudessa tilanteessa, jota tekoälylle ei ole kerrottu, niin tämä on musta aika mielenkiintoinen, koska kohta nähdään, miten tekoäly pystyy generatiivisesti luoda tyhjästä asioita, joita se ei periaatteessa ole koskaan aikaisemmin nähnyt. Mennäänkö vaan suoraan siihen? Mennään eteenpäin. Tämä on ehkä niin kaikille terottaa mieleen, että jos tämä Dalle ei ole tuttu, tai mä uskon, että tämä on lukea tästä Hesarista tai jostain, mutta ette ole nähnyt live-demoa aiemmin, en usko ainakaan, tämä on ehkä semmoinen hetki, mikä painattaa painaa mieleen, ja toivottavasti muistatte loppuelämänne, kun tavallaan Dalle tekee luomuksia lennosta. Seuraava slaidi. Tosiaan, kuten Markus sanoi, niin yleensä meillä on tapana tai taipumus yhdistää tekoäly päättelyyn tai asioiden tunnistamiseen. Halutaan esimerkiksi päätellä jonkun asiakirjan teema tai sähköpostin aihe, onko tämä reklamaatio vai onko tämä kysymys toimitukseen liittyen, ja sitten se pitäisi jotenkin lajitella tai käsitellä sen mukaan. Nämä ovat hyvin tyypillisiä koneoppimisen niin kohteita, jos kun halutaan automatisoida esimerkiksi lajittelua tai priorisoida palvelupyyntöjä. Toinen esimerkki on hyvin klassinen tekoälyn maailmassa on objektien tunnistaminen kuvista. Eli tekoäly alkaa olla aika helppoa objektien tunnistaminen kuvista tai videoista. Mutta harvoin ehkä ajatellaan, että tekoälyllä voisi olla myös mielikuvitus ja ikään kuin suorittaa jotakin luovaa. Mikä vähän hassu juttu, koska tekoäly on pitkään pystynyt tekemään musiikkia esimerkiksi. Ja nyt tämä generatiivinen tekoäly on kuvien maailmassa odottanut aivan valtavan askeleen. Ja mä itse aika innostani nyt tästä, koska tämä on ehkä, itse koen, että tämä tulee mullistaa aika paljon asioita maailmassa. Varsinkin sitten, kun sitä pääsy olisi niin kuin sitten isommalle yleisölle. Me ollaan nyt Epimalla saatu ensimmäisten joukossa pääsy tähän rajattuun palveluun OpenAI kehittämään Dalle 2 tekoälyyn, ja nyt olisi tarkoitus yhdessä katsoa, mihin tämä taipuu. Ja miten tässä ihan lyhyesti vielä tästä Dalle 2, niin tämä on tekoäly, joka on syönyt valtava määrä kuvia. Puhutaan siis miljoonista kuvista. Ja jokaisen kuvan yhteydessä niin tekoäly on kerrottu, mitä siinä kuvassa esiintyy. Ja ne kuvat on hyvin tavallisia ihmisten ottamia kuvia tai ihmisten piirtämiä kuvia. Ja sitten sit sanotaan, että miten siinä kuvassa tapahtuu. Oli sitten vaikka, että koira hyppelee puistossa joen vieressä esimerkiksi, ja sitten semmoinen kuva näytetään tekoälylle. Nämä kaikki kuvat massoittain näytetään tekoälylle, niin jossain vaiheessa tekoäly ymmärtää, miten objektien suhteet on toisiinsa tosi maailmassa, tai että miten ihmisillä on taipumus tehdä taidetta, minkälaista tyyleistä me tykätään, sitä geometriaa, kaikkea, miten meille ei tule mieleenkään, niin tekoäly pystyy sitten oppimaan niistä kuvista. Ja sitten kun se on oppinut ne tämmöiset rakenteelliset tekijät niin sanotusti, niin tekoäly pystyy luomaan itse tyhjästä periaatteessa mitä tahansa. Joo. Ja mä korostan tässä vielä, että tekoälyllä tai tietokoneella tai tällä ohjelmalla ei ole olemassa yhtään kuvaa ennestään, ei ole yhtään pikseliä ennestään olemassa. Ja teille pitäisi näkyä tämmöinen kalvo, missä astronautti ratsastaa hevosella. Näkyykö teille ratsastava astronautti? Okei, näkyy. Joo, okei, hyvä. Ja tässä tosiaan yksi esimerkki, hyvin klassinen esimerkki, tai tässä Dallen tuotoksessa. Se ihminen pyysi Dallea piirtämään astronautti, joka ratsastaa valkoisella hevosella avaruudessa. Hyvin absurdi juttu. Tätä kuvaa ei ole koskaan ollutkaan missään, mutta tekoäly on oppinut piirtää tämän ihmiselle. Ja jos me pyytäisi tekoäly piirtää tämän uudelleen, se piirtäisi ihan erilaisen kuvan.
eli tekoäly ei koskaan piirrä uudelleen samaa kuvaa, mutta niin kuin samantyyppisen kyllä. Ja nyt mä haluaisinkin pyytää yleisöltä ehdotuksia englannin kieleksi, kuvauksia, me voidaan myös ne kääntää, voi laittaa myös suomeksi. Mitä absurdimpi ja hassumpi idea, niin sitä todennäköisemmin me valitaan sitten tähän demoon ja katsotaan, mitä tekoäly piirtää. Ja ehdottakaa vaan chatissa. Ainoa kriteeri on, että siinä ei saisi ihmisiä tai ihmisten kasvoja esiintyä. Mutta muuten taivas on vaan rajana. Ja mä ajattelin nyt, kun sieltä mietitte niitä teidän ehdotuksia, niin Markus, mä haluaisin sulta jonkun idean tässä välissä, että mitä piirretään, mitä pyydetään tekoälyltä luomaan meille. Ja nyt kun Markusille hetken miettimisaikaa, niin mä näytän tässä vähän esimerkkejä. Näkyykö joukko kuvia ihmisille siellä? No niin, loistavaa. Ja tässä on esimerkiksi tekoälyltä Dallelta pyydetty, että piirpä mulle nojatuolin muotoinen avokado. Ja tekoälystä se on piirtänyt tuosta tyhjästä. Tässä on myös sitten pyydetty Johannes Vermeerin taulu, jossa esiintyy merisaukko. Ja sitten meillä on täällä Nalle Karhu, joka skeittaa Times Squarella. Ja mitään kuvia ei ole siis historiassa ollut tavallaan, mistä olisi yhdistelty jotain hahmoja, tai ei ole mitään Nalle-kuvakirjastoa, mitä tuotetaan päälle, vaan kaikki, jokainen pikseli luodaan kyllä tyhjästä käsin. Juuri näin, jokainen pikseli piirretään tyhjästä käsin. Ja nyt Markus, mitäs laittaa tekoäly? Viime viikolla oli nämä huikeat EM-kisat, missä tuli mitallisade yleisurheilussa Suomeen, ja kun me ihmisiä tätä ei tietoturvasyistä tai tietosuojasyistä ei haluta piirtää tai ei voi piirtää, niin otetaan leijona, ja leijona juoksee Olympiastadionilla, ja tehdään vähän vaikeutta tähän niin talvella. Okei. Okay. Lion runs at the Olympic Stadium in the winter. Me halutaan tästä digitaalinen teos. Mehän voitaisiin pyytää tätä piirtää meille vaikka Van Gogh-tyyppisen tai Matisse tai Dali-tyyppisen taulun myös, jos me halutaan, tai tämmöistä tussilla maalattu. Se että tyylisuuntaus voidaan myös valita, koska tekoäly on oppinut myös tyylisuuntaus. Digital art on semmoinen niin kuin tuttu, jota niin kuin nettimaailmassa näkee paljon. Se on digitaalinen teos. Eli Lion Runs at the Olympic Stadium in the Winter Digital Art. No, testataan nyt, mitä me saadaan tuolta tekoälyltä tuotokseksi. Ja tosiaan tekoäly ei ole koskaan todennäköisesti nähnyt tällaista kuvaa missään, mutta on oppinut sen tyhjästä piirtämään. Nyt jännitetään. Pautsi. Pieni hetki, niin syntyy. Wow! Huikean näköistä. Voidaan katsoa tästä. Tästä voisi ottaa melkein. Tässä pitäisi ottaa kyllä kuva. Tämä on nyt niin historiallinen hetki, että tallennetaan tästä muistoksi. Ja käytännössä siis mistä tahansa aiheesta, mitä tahansa teemoja yhdistelmällä, millä tahansa tyylillä, tai ei millä tahansa tyylillä, sanotaan millä tahansa tunnetun artistin tyylillä tai taidesuuntauksella. Katsotaanko vaan kohtyy? Katsotaan. Mitä muuttuu. Tässä on tämmöinen ekspressiivinen öljypaalaus koripalloilijasta ja tekoäly senkin nopeammin. Meillä on tullut sinne muutamia ehdotuksia. No niin, katsotaan tämän jälkeen. Joku hyvä ehdotus. Oi! No niin, tässä on vähän tämmöinen Van Gogh-tyyppinen. Tämä on aika makea. Tässä on nämä Van Goghille tyypilliset tällaiset sumupilvet, vai miskä näitä kutsutaan. Aika hauska. Mites sieltä yleisöltä tullut? Koira tekee pizzaa. Okei. Okay. Sitten siellä on kissa hiiraluokossa. No, a dog making a pizza. Missä se teki sitä pizzaa? Jotain. Voidaan ottaa sitä aikaisemmista ehdotuksista. Siellä on jotain muita miljöitä mainittu. Ei miljöitä täällä ole. Me voitaisiin ottaa tuohon joku teema. Ravintola on ehkä vähän ylsä. Joku absurdi. Olisiko avaruudessa? Avaruudessa, joo.
niin katsotaan. Dog making bits and space digital art. Miten se tekoälystä? Ja suhteellisen lyhyessä ajassa se pystyy piirtämään tämän. Oi jättä! Mahtavaa. Kysy, onko tämä sienipizza? Joku pizza siinä on. Voidaan laittaa myös tämmöinen niin kuin photorealistic style. Ei tämä nopeasti ottaa vielä. Joo, AI kohta pitää. Kohta pitää mennä eteenpäin. Huomattavasti innostuu helposti. Katsotaan ottaa fotorealistisen tyylin, minkä sitten saadaan. Mikä se tekoäly meille siitä piirtää? Muuttuuko se paljonkin? Oh. No niin. Aika mielenkiintoista. Wow. Ja tämä on siis palvelu, mikä on nyt rajatulle käyttäjäjoukolle. Me voidaan pistää tämä materiaalitoiminta eteenpäin, laittaa linkki semmoiselle kaikkien käyttävissä olevat palvelut. Ilmaisversio oli, joo. Mikä on selkeästi suppeempi, mutta siitä pääsee kokeilemaan myös tätä toiminnallisuutta. Käytännössä tämä todentaa sitä, että miten tekoäly pystyy luovasti toimimaan tai synnyttämään uusia asioita. Mikä on hämmentävää? Tähän mä en olisi 3 vuotta sitten itse pystynyt uskomaan. Yes. Katrinon tuli kuva, että kello oikein tekee jos kuviin, niin OpenAI on sallinut niin vapaan kaupallisen käytön eli kaikille kuville, sen mä niin tiedän. Että saa käyttää vapaasti ihan kaupallisessakin. Kaupallistilanteessa. Joo, eli periaatteessa tekijä. Mutta tämä on aika vaikea kysymys. Ja se edelleen pohditaan. Hyvä. Lähdetään hei eteenpäin agendassa. Mennään hieman enemmän tekoälyratkaisuihin ja käytännön caseihin, missä näitä voi hyödyntää. Tässä on yhdellä kalvolla tiiviisti kuvattu Efiman tekoälytarjoamaa. Vasemmalla puolella on tämmöinen tekstiälykokonaisuus, ratkaisukokonaisuus, mikä sisältää tämmöisiä ominaisuuksia, kuten fiksu haku, fiksu lajittelu, fiksu tunne. Avaan vähän vaikka esimerkin kautta näitä, niin meillä on asiakaspalvelullisella aiheella. Asiakaspalvelusta keskustelussa mainittiin, niin asiakaspalvelu saapuu palvelupyyntö. Lähdetään vaikka sitä kiinteistöalan palvelukeskus, mihin tulee sitten huoltopyyntöä hiekotukseen tai ilmanvaihtoon tai sähköihin tai mihin tahansa liittyen. Sieltä tulee palvelupyyntö, jonka sitten fiksu tunne pystyy tunnistamaan, että hei, että tämä on hieman kriittisen sävyinen viesti tai hieman selkeästi kriittisen viesti. Fiksu laitteen avulla me pystytään tunnistamaan se, että hei, tämä on selvästi kriittisen sävyinen, mutta myös kiireellinen viesti, ja tämä liittyy lukitukseen, minkä avulla sitten pystytään automaattireitittämään ja viemään järjestelmään tämän palvelupyynnön perustietoja ja ohjaa tämä sille tiimille, joka osaa parhaiten käsitellä vaikka lukitukseen liittyviä ongelmia, tunnistaa, että niin kuin liittyy lukitukseen, ja vaikka fiksuhan avulla voidaan sitten löytää sille paras henkilö, ketä osaa niin kuin parhaiten ratkaista tämän tyyppisiä ongelmia. Eli tekstiäly on suomenkielistä tekstiä ymmärtävä ja suomenkielistä tekstiä käsittelevä palvelu, mikä ymmärtää tekstin kontekstin. Käydään kohta tämmöisiä käytännön esimerkkejä läpi. Tämä on tosi vahva työkalu, etenkin kun näitä ominaisuuksia alkaa yhdistämään. Ja meidän nettisivulla on tämmöisiä leikkimielisiä demoja tästä olemassa, mitä pystyy itse testaamaan. Niin tuo fiksu tunne löytyy sieltä, se löytyy fiksu taggeri, mistä pystyy tunnistamaan tavallaan tiettyjä elementtejä tekstissä. Sitten on muut AI-ratkaisut, ja yksi mitä meiltä aina pyydetään, on sitten ennustamisen tekoälyn hyödyntäminen ennustamisessa. Ja perusidea on siis se, että meillä on jonkinlaista dataa aikajaksolla, aikasarjalla. Se voi olla myyntitietoa, se voi olla asiakkaiden määriä, se voi olla tuotteen varastomääriä tai jotain tämmöistä, mitä meidän pitää pitää, mistä meillä on dataa viikoittain tai päivittäin tai kuukausittain ja halutaan pystyä ennustamaan sitä tulevaisuuteen. Ja käytännössä
tekoälyn avulla ainakin tämmöistä muutama selkeä hyöty löytyy, mikä kannattaa tekoälyä käyttää ennustamissa. Yksi on se, että ennustaminen pystytään viemään tarkemmalle tasolle. Eli jos aiemmin ihminen on ennustanut vaikka tuoteryhmätasolla myyntiä, niin jatkossa tekoälyn avulla me pystytään automatisoimaan se ennustaminen tuotetasolle asti. Olettaen, että meillä on tietenkin dataa olemassa niistä tuotteista ja tavallaan sitä pystytään hyödyntämään. No kun se automatisoidaan, niin mitä sitten siinä tapahtuu, se vapauttaa sitten ihmistyötä. Eli käytännössä ihmisen työtä vapautuu siitä semmoisiin tehtäviin, mihin vaaditaan sitten enemmän aivoja ja tavallaan saadaan tavallaan siitä hyötyä. Ja sitten ehkä kolmas asia, kun se automatisoidaan, jos aiemmin ennustaminen on tehty kuukausittain, niin jatkossa se voidaan tehdä vaikka viikoittain tai päivittäin, olettaen, että meillä on dataa, mikä parantaa sitä ennustetta. Eli tässä on kolme sellaista teemaa, miksi kannattaa hyödyntää tekoälyä ennustamisessa, mutta toki korostan, että se on hyvin datasta riippuvaista ja dataan liittyvistä tavallaan attribuuteista, joita voidaan hyödyntää. Mutta on yksi selkeä osa-alue. Toisena ottaisin esille sen, että tekoälyn avulla voidaan tunnistaa, että joku asia on tapahtunut, se voi olla poikkeama tai joku tilanne, mikä on syntynyt, tai jopa ennakoida se, että se tilanne on syntymässä. Joku asia on rikkoutumassa tai jotain vastaavaa, niin pystyt ennakoimaan. Hyvä. Mennään hei eteenpäin, niin mä näytän pari esimerkkiä sitten alikäytössä kolmannen keissin läpi tavallaan asiakkaisiin tai lisämyyntiin liittyen. Tämä eka keissi on selkeä ja suht helppo oivaltaa ymmärtää, mistä se hyöty tulee. Eli tässä on tavallaan, meillä on asiakaspalvelukeskus, mihin saapuu palvelupyyntöjä melkein määrä kuukausittain, ja niitä esikäsitellään. Niitä lajitellaan manuaalisesti erilaisiin työjonoihin, lisään erilaisia tunnisteita. Vähän on sama esimerkki kuin meillä on se kiinteistöalan huoltokeskus, missä on saapunut niitä palvelupyyntöjä. Ja tässä haaste on se, että se manuaalinen käsittely menee useita tunteja päivässä, ja tavallaan mitä se myös tekee, niin se hidastaa sitä palveluprosessia. Tässä on haluttu automatisoida se ihmisen tekemä työ. Ja käytännössä tekstiäinen fiksu lajittelu tunnistaa asiakkaan tarpeen ja lajittelee sen automaattisesti erilaisen palvelujonoihin. Ja konkreettiset hyödyt on se, että 4, 5 tai 80 palvelupyynnöstä voidaan automatisoida. Kaikkia ei voida, se on niin kuin tavallaan se, mikä oli jo tiedossa ennakkoon, mutta merkittävä määrä tästä voidaan automatisoida, mikä toki tarkoittaa myös sitä, että kun ihmistyö on vähentymistä, niin se vastausaika asiakkaalle on lyhentynyt. Ja toki myös se kehitystyö. Aikaisemmin palvelupyyntöä pyrittiin automatisoimaan sillä tavalla, että meillä on kiinteä sana, mikä mä tunnistaa sieltä tekstistä, ja sen perustavasti ohjataan oikeaan työjonoon. Eli fiksu laittelun avulla me voidaan ymmärretään se tekstin konteksti, voidaan tunnistaa sieltä tavallaan, että mihin teemaan se liittyy, ja voidaan ohjata tiettyyn jonoon. Tämä voidaan tunnistaa myös se, että onko tämä työtyyppi tai palvelupyyntö, mikä tulee, niin onko tämä kiireellinen vai kiireetön. Ja tässä on vielä prosessikuva, miten se etenee. Asiakkaan tulee palvelupyyntö, se rekisteröityy asiakaspalvelujärjestelmään, se voi olla Jira, Efecte tai HubSpot tai mikä tahansa järjestelmä, jonka jälkeen tekstiäly lukee sen palvelupyynnön ja päättelee sen aiheen, ja sen jälkeen automaatio siirtää sen aiheen perusteella oikeaan palveluun. Ja sitten asiakaspalvelu vastaanottaa ja käsittelee sen ja lähettää asiakkaalle ratkaisuehdotuksen, näin tämä prosessi lähtee etenemään. Mutta automatisoidaan tietty vaihe prosessista. Ja jos voin lyhyesti vielä lisätä, niin myös voidaan ohjata sopivalle henkilölle samalla teknologialla. Eli sen sijaan, kun on työjonoja, niin lähettää sitten eri tiimeille tai henkilöille
nämä eteenpäin. Ja paras tässä on se, että tekstiäly, fiksu laitteutoimialaisuus tarvitsee vaan niin kuin oppiakseen vanhoja palvelupyyntöjä. Ja niitä kaikilla on, eikö niin? Että katsoo, se oppii sitten vanhoista palvelupyynnöistä, muuta ei oikeastaan tarvitsekaan. Ja yksi skenaario on käytännössä siis se, että meillä voisi olla vaikka, että meillä tulee, puhun aika nyt kriittisestä palvelupyynnöstä, niin tulee kriittinen, jotkut ihmiset on parempia, kokeneempia käsittelee tämmöisiä kriittisiä tilanteita. Voidaan tunnistaa, että hei, tämä on kriittinen palvelupyyntö, tämä liittyy vaikka tiettyyn lukitukseen. Otetaan tältä semmoiselle ihmiselle, joka on hyvä käsittelee vaativia palvelupyyntöjä. Vastaavasti, jos meillä on juniorityöntekijöitä tai kesätyöntekijöitä, niin ohjataan niille tämmöisiä rutiininomaisia tehtäviä tai palvelupyyntöjä, jotka on tullut tämmöisellä neutraalilla tai positiivisella sävytteisellä sisällöllä. Kyllä. Hyvä. Ja tästä vielä ehkä haen vielä taaksepäin, tai tavallaan kun prosessi etenee, niin siinä reaaliajassa tavallaan vaikuttaa siihen prosessiin. Jos miettii toisinpäin, meillä on se kiinteistöalan huoltokeskus, jolla on kymmeniä tuhansia palvelupyyntöjä tullut vuosittain, eli satoja tuhansia tavallaan pidemmässä aikauksessa, niin tämän avulla me voidaan kaivaa sieltä asiakaspalvelujärjestelmästä kaikki ne asiakkaat, joilla on ollut ongelmia, haasteita lukituksen kanssa, ja tarjoaa niille vaikka näin syksyn tulee uutta lukitusjärjestelmää, eli tämmöinen jälkimarkkinointityökalu. Tai vastaavasti, jos meillä on joku asiakaspoistuma on, tietysti asiakasryhmässä, niin hakee sen asiakasryhmän vaikka negatiivissa sävyiset palvelupyynnöt, niin voidaan ehkä tehdä analyysiä siitä, että onko tällä yhteyttä tähän asiakaspoistumaan. Hyvä. Mennäänkö käymään toisen esimerkiksi, voidaan kysymyksiä mennä tarkemmin. Tämä on yksi kysymys. Tämä keissi on sellainen, liittyy myös asiakaspalvelukeskukseen, jossa käsittelee palvelupyyntöä yli 10 henkilöä, 10-15 henkilöä käsittelee päivittäin. Ja haaste on ollut se, että kun tämä palvelu on käynnistetty ja sitä ylläpidetään jonkun verran vaihtuvuutta ja uusien työntekijöiden perehtyyttäminen tai juniorityöntekijöiden perehtyyttäminen tämän olemassaolon palvelun tavallaan tuottamiseen vie aikaa ja resursseja. Perinteisten ihmisiä, kun niitä tulee taloon tai ne vaihtaa tiimistä toiseen, siirtyy vaativampiin tehtäviin. Niitä koulutetaan, meillä on ohjedokumentteja, meillä on tietopankkeja, on senior- ja junior-pareja, jotka kouluttaa sitä, että ihminen oppii tilanteisiin. Sitten tavallaan muutama viikko mennään, niin se oppii. Mutta mitä, jos meillä olisi mahdollisuus, että kaikki se tieto, mikä meillä on kertynyt sinne asiakaspalvelujärjestelmään, voitaisiin helpolla tavalla saattaa sen junior-työntekijän avuksi. Tähän on fiksu hakuratkaisu, mistä mä kohta näytän kaksi eri käyttöliittymämallia, miten sen voi ottaa käyttöön. Ja käytännössä tunnistaa sen kontekstin, mihin se aihe liittyy, käy ne vanhat palvelupyynnöt läpi, tuottaa niiden avulta hyödyllistä lisätietoja. Eli kun asiakaspalvelukeskus on, missä on yli 10 henkeä, niin on luonnollista, että merkittävä osa niistä palvelupyynnöistä on samantyyppisiä. Eli kun oppii käsittelemään tietyn tyyppisiä palvelupyyntöjä, niin todennäköisesti historiasta löytyy nyt vastaavia. Sitten vastaavien tapausten avulla sä voit esittää hyviä kysymyksiä asiakkaalle, tai jos on hyvin dokumentoitu, niin sä löydät niihin ratkaisuja. Mikä sitten edellyttää sitä, että sen työntekijän oppimiskaari oli sitten junior tai vähän seniorempi työntekijä, niin se lähtee tavallaan niin kuin ylöspäin. Tällaisia niin kuin haastavampia tilanteita niin pystytään ratkaisemaan helposti. Ja toki taas niin kuin työntekijän apuväline, parempi työntekijäkokemus ja loppukädessä tärkeintä on se, että asiakas saa sitten helpommin ratkaisun. Katsotaan yksi video tähän liittyen. Seuraavaksi me näytän sitä käyttöliittymää, mikä on tällainen niin kuin, käyttöliittymä, millä voi testata palvelua helposti. Näytetään myös tämmöinen niin kuin käytännön integraatio, miten se on integroitu asiakaspalvelujärjestelmään. Tämä video kestää noin minuutin verran. Tässä on
tässä tapauksessa on web-käyttöliittymä, minne kirjaudutaan. Missä henkilö sitten kuvailee tätä palvelupyyntöä tai kopioi sitä syöttää suoraan sille käyttöliittymälle. Fiksu haku osaa ehdottaa sitten ratkaisuja, tekoäly voidaan myös opettaa. Tämä meni sen verran nopeasti, että mä näytän seuraavaksi tämän käyttöliittymän näkymän. Eli käytännössä tämä on nettisivu, minne asiakaspalvelija voi vaikka, jos tulee sähköpostissa palvelupyyntö tai siihen asiakaspalvelujärjestelmään, niin henkilö voi vaikka copy-pastea sen tekstin ja syöttää tähän sen, painaa hae, niin tämä fiksu haku osaa hakea vastaavan tyyppiset palvelupyynnöt tähän vasemmalle puolelle. Siinä on laatuindeksi tavallaan, että kuinka hyvin se vastaa sitä aiempaa palvelupyyntöä. Miten sitä auttaa, että se löytää niin vastaavan kaltaisen keissin historiasta. Ja toinen, mitä se on, se hakee tähän myös osaajat, jotka on tämän tyyppisiä ongelmia ratkaissut aiemmin. Jos katsotaan sitten tavallaan semmoista reaaliaikaista, tähän edellyttää, että asiakaspalvelu pitää kirjautua johonkin erilliseen verkkosivuun ja käyttää sitä ja tavallaan leikkaa liimaa niitä tekstejä, mikä voi olla tämmöinen niin kuin, alkuvaiheen käyttöliittymä. Ja sitten jos asiakkaalla on sitten ServiceNow tai HubSpot tai Effective tai Zendesk tai Jira, niin tämä voidaan integroida suoraan osaksi sitä prosessia. Ja tässä on esimerkki järjestelmästä, kun on saapunut palvelupyyntö, missä kerrotaan, että on haasteita järjestelmän kirjautumisessa. Ja samalla sekunnilla, kun tämä saapuu, niin fiksu haku käynnistää sen ajon, käy hakemassa tavallaan tähän liittyviä vastaavia palvelupyyntöjä, mutta se myös merkkaa tähän, että tämä palvelupyyntö on fiksu käsitelty, mikä auttaa sitten jälkeenpäin analysoimaan näitä tietoa. Mitä se suoraan tekee, niin se tekee sisäisen kommentille palvelupyynnölle, missä sitten löytyy aiempia palvelupyyntöjä, minkä sisältö on ollut vastaavan tyylinen kuin tämä. Tästä klikkaamalla asiakaspalvelu voi hakea sen vastaavan kaltaisen palvelupyynnön ja tutkia sitä ja miettiä, että voisiko tästä löytyä ratkaisua. Ja tämän lisäksi tämä ehdottaa, että hei, että tämän tyyppisiä palvelupyyntöjä on ratkaisussa, että esimerkiksi tämän nimiset henkilöt saavat kysyä lisää apua niiltä, mikä sitten nopeuttaa tämän palvelupyynnön käsittelyä, jos tavallaan ei löydy sitten sopivaa palvelupyyntöä historiasta. Ja se, mikä tässä on hieno oivata, niin tämä on täysin strukturoimatonta tekstiä. Ihan siis, on siis suomen kieltä, mutta siis vapaamuotoista murteita tai mitä tahansa tavallaan niin kuin suomen kieltä on. On hienoa, että tavallaan tekoäly pystyy tämän tyyppiseen toiminnallisuuteen strukturoimatonta tekstissä, kun jos meillä on joku tietokanta tai joku Excel tai joku järjestelmä, missä tieto on usein strukturoitua, tabuloitua tietoa, niin niissä pystytään tavallaan hyödyntämään tekoälyä huomattavasti helpommin. Otetaan nyt muutama kysymys, mitä on tullut. Kuinka paljon näitä pyyntöjä pitäisi olla, että tekoäly kannattaa hankkia? Jos Ali kommentoi, että millainen määrä pitää olla pyyntöjä, että joo. Siis niin kuin sadoilla pyynnöillä kuukaudessa pääsee jo alkuun, jos niitä luokkia, johon halutaan niitä palvelupyyntöjä lajitella, on vähän, tai jos datan niin kuin, laatu on tosi hyvä, ja sitten päädetään niin kuin sadoilla palvelupyynnöillä. Mutta ideaalitilanteessa puhutaan tuhansista palvelupyynnöistä kuukaudessa. Joo, lähtökohta suositellaan, että tuhannesta ylöspäin. Kyllä. Sadolla pystyy vasta pilotoimaan sitä, ja tiettyjä ominaisuuksia, vaikka fiksu tunne tai fiksu täkkeri, niin se on helppo ottaa käyttöön. Ne voi ottaa pienemmän määrälle, kyllä. Mut silloin, kun se pitää kouluttaa, vaikka tunnistaa parhaimmat ratkojat tälle tämän tyyppiselle tilanteelle, niin silloin puhutaan tuhannen, niin kuin kuukausitasolla tuhannesta tai sitä ylöspäin. Kyllä, ja voihan sitten myös tätä voi ottaa käyttöön myös niin kuin tulevaisuuttakin varten, että voi varautua siihen isoon palvelupyyntötulvaan. Että se kyllä skaalautuu sitten isompaan datamäärään. Ja Risto kysyy, että ymmärtääkö kirjoitusvirheitä?
Kyllä ymmärtää, että se oli hyvä kysymys. Siis jos on toistuvia kirjoitusvirheitä, varsinkin silloin ymmärtää. Ja koska tämä on kontekstia ymmärtävä, niin se kun se tekoäly ymmärtää, tajuu, että tämä on subjekti, ja tässä tämän subjektin ympärillä on nämä sanat, niin tässä todennäköisesti puhutaan Einstein-järjestelmästä, vaikka se olisi kirjoitettu Einsteini tai Einstein tai jotain tämän tyyppistä. Että se tajuu sit ympärillä olevista sanoista, että hei, tämä on pakko olla sama objekti. Ymmärtää siis kontekstin. Löytyy hyviä esimerkkejä. Pikselaita tuli ymmärtää eri kieliä kylläkin. Ja Sanna, terveisiä Kuopioon. Tänään meillä ei Duopin tekoälyn automaattista. Meillä ei ole agendassa asiaa, mutta pyydä palvelupäälliköltä, voidaan järjestää ihan niin dedikoitu Duopin tekoälyratkaisujen esittely sulle ihan erikseen. Hyvä. Hyvä. Mennään eteenpäin sitten tuota esityksestä. Sitten meillä on uutena esimerkkinä lisämyynti. Yes, kiitos Markus. Me haluttiin valita tähän kolmanteen keissiin asiakasymmärrys ja tarkemmin lisämyynti. Ja ihan syystä, koska koneoppimisen keinoin asiakasdatasta saa nykyään niin paljon enemmän irti kuin ennen. Ja monet yritykset yrittää sitä kilpailuetua saavuttaa sillä, että ne puristaa kaiken sen mehun niiden asiakasdatasta, jotta ne pystyy tekemään tarkempia ja nopeammin päätöksiä. Ja meillä on nyt nimenomaan tästä asiakasymmärryksestä nimenomaan tämä lisämyyntiesimerkki, koska siihen sitä koneoppimista on käytetty. Ihan vain lyhyesti koneoppimisella rakennetaan tekoälyä. Eli te termit menee sekaisin, niin koneoppiminen on joukko teknologioita tai menetelmiä, joilla rakennetaan sitten tekoälyä. Tekoäly voi rakentaa myös muillakin tavoilla kuin koneoppimisella, mutta usein 90% koneoppimisella rakennetaan se tekoäly. Hyvä. Jos mietitään tekoälyä asiakasdatan maailmassa tai lisämyynti maailmassa, niin jos katsotaan tuota oikealla olevaa kuvaa, jos me ajatellaan, että ne punaiset pallurat on asiakkaita, niin me ollaan tottu siihen, että meidän asiakasdata on tämmöisessä tabulaarissa, eli taulukkomuotoisessa formaatissa, mikä on ihan ok, hyvin perinteinen tapa, jokainen rivi edustaa jotain asiakasta, ja meillä on jotain attribuutteista asiakkaasta. Ja siitä voi tehdä hienoja visualisaatioita kyllä, ja siitä voi jotain hyvin yksinkertaisia strategioita myös laskea. Mutta nykyään pyritään saamaan vähän enemmän irti asiakkaan datasta, ja ei edes vähemmän, vaan aika paljon enemmän irti. Ja yksi tapa on siis tehdä tämmöinen tekoälymallinnus, jota kutsutaan vektoriavaruudeksi. Se on hieno sana, hyvin simpelille konseptille. Sitten katsotaan tätä alhaalla olevaa koordinaatistoa, 3D-koordinaatistoa, miten tekoäly tekee periaatteessa tuosta taulukkomuotoisesta asiakasdatasta, joka meillä kaikilla on, joko jossain järjestelmässä tai Excelissä. Niin se tekoäly oppii projisoimaan nämä meidän rakkaat asiakkaat tähän avaruuteen, joka mahdollistaa joukon uusia analyysimahdollisuuksia. Yksi niistä lisämyynti. Ja tässä jos esimerkiksi katsotaan, niin tuota koordinaatistoa tuossa alla tuota vektoriavaruutta, eli tekoälyn mallinnusta, niin huomaatte, että siellä on nyt 4 tämmöistä omaa porukkaa. Nyt me ollaan kiinnostuneet tästä punaisesta porukasta. Ja mitä me halutaan nyt tehdä? Tässä huomaa kilometrien päähän, että hei, että tässä on nyt niin kuin 4 segmenttiä, mitä tekoäly tunnisti meidän asiakkaista, mutta me ollaan kiinnostuneet lisämyynnistä. Ja nyt me ollaan erityisesti kiinnostuneet Eerosta, koska me halutaan Eerolle ehdottaa sopivaa ja osuvampaa palvelua. Ja kun tekoäly on lyönyt tässä asiakkaisten mallin, eli tämän vektoriavaruuden, niin mä nyt ajattelen Netflixin kautta esitellä, että mitä tälle voi tehdä tämän vektoriavaruuden avulla, koska Netflix käyttää oikeasti tätä samaa teknologiaa. Eli ajatellaan, että Netflix haluaisi nyt, Netflixin tuotteet tai palvelut on niin kuin leffoja, eikö niin? Ja me haluttaisiin tuolle Eerolle ehdottaa sopivaa elokuvaa. Niin mitä me katsotaan tässä vektoriavaruudesta, kuka on lähimpänä Eeroa tässä vektoriavaruudessa, ja se on nyt Minna silmämääräisesti. Ja me katsotaan sitten, me hyödynnetään tätä vektoriavaruutta, koska tekoäly on sijoittanut nämä Eeron ja Minnan vierekkäin, koska ne on niiden ostokäyttäytyminen samanlainen, samantyyppinen, on samanhenkisiä ihmisiä.
Ja sitten kun me katsotaan tarkemmin noita pisteitä, voidaan katsoa, mitä lokuvia Eero on nähnyt ja mitä Minna on nähnyt. Niin kuin huomaatte, noin rivit on hyvin samankaltaisia, overlappaa aika hyvin. Ei ihme, koska nehän oli siellä vektoriavaruudessa tai meidän mallinnuksessa aika vierekkäin. Me voidaan katsoa, että Eero ei ole nähnyt Fight Clubia, mutta Minna on. Joten todennäköisesti meidän kannattaa, koska ne on samanhenkisiä ihmisiä tekoälyn havaintojen mukaan, meidän kannattaa ehdottaa Eerolle Fight Clubin katsomista seuraavaksi. Ja vastaavasti voidaan samalla Minnalle ehdottaa Ice Age 2. Ja jos klikkaat vaan seuraavaa, niin me voidaan hyödyntää tekoälyn ehdotuksia siinä, että miten seuraavaksi kannattaa joku myydä, tai ehdottaa asiakkaalle se palvelu tai tuote, ja nimenomaan tarkemmin, räätälöidymmin, ja me saadaan myös se todennäköisyys, että tämä meidän asiakas pitäisi tästä palvelusta ja tuotteesta. Tekoäly laskee sen myös samalla. Eli tämä voidaan käyttää ihmisten päätöksenteon tueksi, mutta myös mun mielestä, mikä tässä on aika mullistavaa, että me voidaan kokonaan automatisoida se lisämyyntiprosessi, koska kaikki tekoäly tekee niitä päätöksiä ja niitä havaintoja meidän datasta, meidän vektoriavaruudesta, niin pystytään kokonaan automatisoida tämä lisämyyntiprosessi. Ja tässä on oikea esimerkki. Äsken oli tämmöinen niin kuin teoreettinen kuva, mutta tässä on oikea vektoriavaruus, eli tekoälyn mallinnus oikeasta datasta. Ja huomaatte, tuossa näkyy ne koordinaatistoviivat X, Y, Z, ja nuo keltaiset pilkut on asiakkaita. Me ollaan pyydetty tekoäly tekemään meille tämän mallinnuksen, tai oikeastaan ihmiset tekee tekoälyn avulla tällaisia mallinnuksia. Ja ihan ensimmäisenä mulle tuli, että hei, tällä asiakkaalla on selkeästi 3 rykelmää, 3 segmenttiä, hieno juttu, mutta mua kiinnostaa enemmänkin tietää, että mitä mun kannattaa tarjota seuraavaksi asiakkaalle X. Niin ajatellaan, otetaan joku pilkku tuolta, joka edustaa jotain asiakasta, katsotaan, missä on lähimpänä oleva piste, ja sitten miten tämä lähimpänä oleva piste käyttäytyy, ja yritetään saada sieltä inspiraatiota sitten tälle kyseiselle asiakkaalle ehdotukseksi. Vanha viisaus, että asiat, mitkä on lähellä toisiaan, alkaa muistuttaa toisiaan. Mm. Pätee myös tässä. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä tässä jännite tässä on se, että me ihmiset operoidaan yleensä 3D-ulottuvuudessa. Se on meille tuttu ja turvallinen paikka. Tekoäly operoi sadoissa tai jopa tuhansissa ulottuvuuksissa. Tässäkin me jouduttiin pienentämään dimensiota, että me ihmiset voidaan piirtää tämä 3D-maailma, mutta oikeastaan se tekoäly miettii noita kuplia ja rykelmiä paljon isommassa ulottuvuudessa, ja se mahdollistaa sen, että tekoäly löytää aivan uusia yhteyksiä ja tekee semmoisia oivalluksia, mitä ihmismieli ei voisi ikinä tehdäkään. Eli siinä se tekoälyn voima piilee. Hyvä. Otetaanko Ali tuolta yksi kysymys? Joo, otetaan. Tähän väliin liittymys aiempiin esimerkkeihin. Täällä Roope Kolehmainen kysyy, että treeni on asiakaskohtainen. Valitaanko koulutettavat ominaisuudet palvelua hankittaessa? Onko tilaaja vastuussa treenidatan luokittelusta, jos on asiakaskohtainen treenidata? Joo, hyviä kyssäreitä. Eli siis kouluttavat, jos me mietitään tekstiälyä, niin toiminnallisuuksia, niin niitä oli 4 toiminnallisuutta. Fiksu haku, fiksu lajittelu, fiksu tunne ja fiksu tänkeri. Fiksu tunne ja fiksu tänkeri on valmis palvelu, eikä riipu asiakkaan datasta. Mitä tulee fiksu hakuun ja fiksu lajitteluun, niin ymmärrettävästi syistä se tehdään asiakkaan datan, asiakkaan datalle, jotta me saadaan nimenomaan, jos se ymmärtää nimenomaan meidän asiakkaan omaa viestintää, asiakkaiden viestintää ja meidän yrityskulttuuria ja aiheita, eikö niin? Ja tuosta treenitaidon luokittelusta me voidaan luokitella se, annotoida itse, se on semmoinen ekstra palvelu, mutta useimmiten järjestelmissä on valmiina se labeli. Jos ei ole, me voidaan myös hyödyntää tekoälyä avuksi. Ja siinä, että tekoäly kertoo meille ne alun perin kategoriat. Ja sitten se, että kuinka monta kategoriaa voisi olla, ja sitten sen mukaan löydetään ne labelit. Sekin on mahdollista. Ja toistan, että se tavallaan tunnesävyn positiivinen, negatiivinen, neutraali, niin sen voi ottaa tavallaan Black and Play käyttöön. Meillä löytyy nettisivuilta, löytyy esimerkki tai demo, mistä olet itse kokeilemassa sitä, se voidaan kytkeä tavallaan sitä omaan asiakaspalvelujärjestelmään tai mikä järjestelmä onkaan sama tämmöinen fiksu taggeri, josta myös esimerkki siellä voidaan. Mutta jos tavallaan tekoälyn pitää osaa reitittää tämä Timo Beijerille tämä
viesti, niin semmoista dataa meillä ei ole ollut, millä me olisi voinut se kouluttaa. Tietyissä tilanteissa voidaan tehdä malli ilman tavallaan kouluttamista, mutta yleensä käytetään asiakkaan dataa sen mallin kouluttamiseen. Kyllä aikaisemmissa projekteissa lähes kaikissa niin asiakkaat on toimittanut niin kuin annotoidun datasetin, että se on se standardi yleensä. Joo. Eli FixMonnet, FixTaggeri, Plug and Play käyttöönottavissa, laittelu, fiksuhaku vaatii asiakasdatan kouluttamiseen. Kyllä. Meillä oli 15 minuuttia aikaa, niin mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Tästä voisi puhua pitkään tästä vektoriavaruudesta, mutta ehkä me ei nyt puhuta siitä liikaa. Puhutaan käyttöönotosta. Käyttöönotosta. Joo. Käyttöönotosta. Miten me saadaan nämä tekoälyn hedelmät sitten hyötykäyttöön? Tämä on niinku se efimalainen tapa ottaa tekoäly käyttöön. Ja me ollaan pilvitalo, niin me lähtökohtaisesti sekä koulutetaan tekoälypilvessä, että sitten paketoidaan pilveä. Miksi me koulutaan tekoälypilvessä? No silloin me saadaan valtavat laskentaklusterit käyttöön, mikä mahdollistaa paremman laadun ja sitten paremman suorituskyvyn meidän tekoälylle. Sitten me paketoidaan tämä tekoälypilveen, jotta sitä voi kutsua, sitten asiakas voi kutsua sitä joko ihmisen toimesta, robotti voi kutsua sitä, järjestelmä voi kutsua sitä, voidaan tehdä erillinen käyttöliittymä, joka kutsuu sitä tekoälypilvestä, mutta se, että me pistetään se paketti sinne pilveen, niin se mahdollistaa sen, että me voidaan kutsua sitä missä vain, milloin vain, me voidaan myös kehittää sitä lennosta, sitä mallia, ilman että se palvelu katkeisi yhtäkkiä. Onko sinulla, Markus? Joo, tästä käyttöönotosta ajattelin vielä sanoa sen, että vaan että tämmöiset tunnesävyt pystyy periaatteessa ottamaan koekäyttöön vaikka päivässä, meiltä saa API-avaimet, joo, millä pystyy sitten kutsumaan tai fixtaggeria käyttää. Jos pitää kouluttaa, niin me puhutaan siitä, että me kerätään eikä se data taulukkomuotoon, kyllä, Excel-tyyppisesti, ja sillä koulutetaan, ja sitten pystytään julkaisemaan tämmöinen API-rajapinta, mitä se pystyy käyttämään sitten prosessin automatisoinnissa. Juuri näin, että jos on vähän teknisempiä kaveria täällä kuuntelemassa, niin API-rajapintaan saa ne tokenit, ja sitten voi samana päivänä jo kokeilla sitä tunnekonetta tai tunnesävyä, analyysiä tai fiksu tunnetta ja sitten myös meidän fiksu tankkeria. Me fiksu tankkerista ei ole puhuttu tänään, mutta siitä löytyy sitä esittelyt meidän nettisivuilla sitten tarkemmin. Sujuvasta käynnistys vielä nopeasti, että meillä on vakioidut prosessit dataperiaprosessoinnille, jotta me päästään mahdollisimman nopeasti vauhtiin sen tekoälyn kouluttamisen kanssa. Ja mun mielestä tärkeimpänä tässä efimalaisessa tavassa tehdä tekoälyä on se, että me ei uskota semmoisiin pitkiin tekoälysprintteihin, mitä monet tarjoaa. Eli saattaa olla puolen vuoden pituisia sprinttejä, vaan me uskotaan siihen, että tekoäly kannattaa altistaa ihmisten käytön mahdollisimman varhassa vaiheessa. Sitä kautta sitten sekä niin kuin me ihmiset että tekoäly oppisi virheistään ja sitten myös voidaan palkita sitä onnistumisistaan ja saada ne hyödyt mahdollisimman varhaisessa vaiheessa jo hyötykäyttöön. Ja tästä ehkä vielä voisin jatkaa sen verran, että on tavallaan tämmöinen tekninen track, että pääsee helposti kokeilemaan, testaamaan, miten tekoäly toimii, mutta me aina suositellaan, että lähdetään liiketoiminnan kautta liikkeelle. On erilaisia tämmöisiä AMI Kickstart on yksi työkalu, missä me sitten käydään asiakkaan liiketoimintaa läpi, prosesseja läpi, ja sitten sen avulla tavallaan pyritään tunnistaa, että mistä voisi löytyä semmoinen järkevä business case, mistä kannattaa lähteä kokeilemaan tekoälyn hyödyntämistä. Tästä palvelusta löytyy lisätietoa sitten meidän verkkosivuilla, ja varmaan tässä matskuun toimintaan, niin saatte myös linkit tähän palveluun. Yes. Hei, sitten mainostetaan vähän huikeata hanketta, missä on ollut saatu mukana. Tämä muistaakseni alkoi noin 1,5 vuotta sitten tämän suunnittelu. Ja nyt tuli livenä tultiin tänä keväänä. Efima on ollut Heurikan kanssa suunnittelemassa ja kehittämässä tämmöistä uutta näyttelyä, joka ymmärtääkseni on vielä 3 vuotta. Se on mahtavaa olla tämmöisessä hankkeessa, mikä kestoo noin 5 vuotta. Aikaisin näkee tavallaan, miten tämä tekoäly
kehittyy. Eli Keurikassa on avattu tänä kesänä uusi näyttely, joka tulee olla 3 vuotta avoina, ja Efimaita näyttelyn kumppaneista. Käykää katsomassa sieltä tavallaan, niin kuin, miten Keurikassa on tavallaan niin kuin, avattu näitä tekoälyn hyötyjä, mihin tekoäly mahdollistaa. Ja tässä yhteydessä voit voittaa liput Heurakaan. Me 3 onnekkaalle tarjotaan 2 lippupaketti Heurakaan, millä voit sitten mennä katsomaan tätä näyttelyä. Eli käykää ehdottamassa ideoita tekoälyn käyttökohteeksi. Ne voi olla omaan liiketoimintaan liittyen tai mitä tarpeita vaan keksitte. Ja laittakaa yhteystietona sinne, niin me arvotaan näiden joukosta 3 onnekasta, jotka saa sitten lippupaketin tähän näyttelyyn. Ja siellä voi myös valita, että jos haluaa sitten meidän asiantuntijoilta maksuttoman arvion siitä ideasta, että olisiko se jotenkin toteutettavissa. Linkki löytyy tuosta keskustelu-chatista. Sitten vielä loppua kohti, kun mennään, niin mihin me uskotaan, niin tärkeintä on aloittaa. Mä oon itse aloittanut tekoälyn parissa työskentelyn 2007. Ja on ollut jännä nähdä, että miten tämä tahti koko ajan kiihtyy. 2007 maturiteetti yrityksissä ja Suomessa yleensäkin oli matalalla. Mutta olen huomannut, että ne organisaatiot, mitkä on lähtenyt aloittamaan, kokeilemaan, on niin kuin muutama vuosi sitten, on päässyt tavallaan pisimmälle tällä hetkellä. Ja se kannattaa hyödyntää, että koko prosessia ei kannata lähteä muuttamaan. Siis tekoälyn viilaaminen siihen kuntoon, että sen koko prosessin muuttaa täysin, niin se on liian kallista. Mutta jos sä pystyt vaikka 1/2 automatisoimaan tai 4/5 automatisoimaan sitä prosessin työvaiheesta, niin silloin saattaa löytyä jo riittävän hyvä business case. Ja puhuttiin aikaisemmin erilaisista asiakaspalvelujärjestelmistä, Zendeskistä tai muusta, niin jos siihen asiakaspalvelujärjestelmään, mikä teillä on käytössä, tai muu järjestelmä, mikä on käytössä, halutaan yhdistää tekoälyä, niin robotiikka on yksi työkalu siihen. Eli robotiikka pystyy suorittamaan niitä tehtäviä, mitkä tekoäly on ratkaissut. Ja kannattaa myös omaa henkilökuntaa, omaa osaamistaan kehittää. Eikin meillä ole näitä webinaareja, meillä on YouTube-kanavalta myös materiaalia tähän aiheeseen lisää, niin kannattaa omaa osaamista jatkuvasti tähän liittyen kehittää. Tähän loppuun vielä, mä en tiedä ehditäänkö Ari katsoa tuolta tekoälydemo, mutta tuossa on suoraan linkki tuossa. Tämä voisi tuon chatti laittaa tuon linkin myös, että mistä pääsee testaamaan meidän tekoälydemoja. Haluatko Ari nopeasti briefata, että mitä tekoälydemo tekee? Joo, mä voin briefata tosiaan. Tuossa on toi linkit pääsee noihin demoihin, ja nämä on tosiaan leikkimielisiä, haluan korostaa, tarkoitus on havainnollistaa siihen, mitä tekoäly voisi olla käytännössä, mihin prosesseihin sitä voisi käyttää, ja ennen kaikkea, mitä tekoälyn kanssa voi kommunikoida. Ja ekuta tekoälyn demon idea on osoittaa, että tekoäly ei ole täydellinen, että sä voit ekuttaa sitä. Se on tekoäly, joka on koulutettu tunnistamaan, että onko palvelupyyntö tai huoltopyyntö, liittyykö se sähkövikoihin vai LVI-vikoihin. Ja sitten sen perusteella se sitten tekee jotain toimenpiteitä. Niin siinä ideana, että jos ihminen pystyy jollain kierrolla tavalla harhauttaa sen, luulemaan, että sähkövikakin onkin joku vesivika ja niin poispäin. Sitä on hauskaa kokeilla. Ja yllättävän vaikea se on ollut jekuttaa sitä, vaikka hyvin simppeli malli on kyseessä tuossa demossa. Tunnekone. Siinä just on tarkoitus havainnollistaa sitä fiksu tunnetta, eli sitä, miten me voidaan kvantifioida asiakasviestinnän tunnesävyys. Sitä voidaan käyttää siis asiakaspoistumamallinnuksessa, tai kuten Markus kertoi aikaisemmin, siinä, että jos me pystytään kvantifioida, saada joku numeerinen mitta jollekin tekstille, että minkälaisen on tunnesävyyttä, niin me voidaan myös sitten ajatella, että tämä on nyt joku eskalaatio, ja sitten ohjata se oikealle henkilölle hoidettavaksi. Se on musta aika jännä juttu, että sä voit saada siis suomenkieliselle tekstille -1 ja 1 välillä olevan luvun, jossa -1 on negatiivinen ja 1 on positiivinen, 0 on neutraali, ja sitten saada oikeasti kvantiivista dataa tekstimuotoista niin kuin palautteesta esimerkiksi. Ajatus, Sampo,
täydentää sun ajatukset. Se riittääkö nyt kuvaukseksi, se on aika voimakas työkalu. Ja fiksu tankeri on semmoinen ominaisuus, että me ei nyt tänään esitelty yhtä esitetty tänään, mutta siinä ideana tosiaan on, että ehkä me voidaan näyttää sen, kun tässä on niin kuin aika, vai ehditäänkö me? Siinä on se idea. Näytä vaan alias pitää. Mä pystyn jakkoon sinulla. Mä voin näyttää sen, mutta siis siinä tosiaan toi ideana on, että teksti tai tekoäly pystyy lukemaan tekstistä tai löytämään tekstistä ne olennaisimmat asiat. Sulla on paljon liivalaavaa jossain asiakirjassa, mutta tekoälystä pystyy niin kuin tunnistamaan organisaatiot, ihmiset, päivämäärät ja niin poispäin. Ja mä voin näyttää, miten tämä käytännössä voisi olla. Yes. Hyvä. Eli tässä on tämä fiksu taggeri. Ja tähän voi laittaa oman tekstin. Ja sitten tekoäly tunnistaa, että tässä asiakirjasta tässä on nyt päivämäärä, tämä on joku tapahtuma, tuote ja ihminen. Ja tämä tekoäly tunnistaa, tämä on siis valmis käyttöön otettavaksi. Tätä ei tarvitse kouluttaa enää, se on koulutettu jo tunnistamaan 18 eri tagia. Tämä on tosi voimakas työkalu esimerkiksi tekstin tänkkäämiseen. Tai jos me halutaan käydä vaikka sopimuksia käydä läpi, tunnistaa sieltä tuotteita tai kyllä, henkilöitä tai ihmisiä, mihin tämä liittyy. Tai meillä on joskus tämmöisiä tietokantoja tai tietokirjastoja, missä löytyy vaikka jo se ohjeita, niin löytää siihen liittyviä tavallaan niin kuin teemoja. Tai miksei myös tavallaan palvelupyynnössä voidaan myös automaattista taggingia, tagin tavallaan toimintaisuutta tehdä. Ja se on tavallaan plug and play käyttöön otettava. Juuri näin. Ja sitten mä haluaisin vielä, kun Ida oli pyytänyt, kun meillä oli vielä 3 minuuttia aikaa, niin pyysi kuvaa, jossa olisi elefantin muotoinen auto meressä. Ja mä tuossa nopeasti piirsin sen, mä katsotaan vielä yhdessä, miltä se näytti. Eli elefantin muotoinen auto meressä, niin nämä on musta aika hauskoja. tällaista saatiin. Mä tekisin, joo, muuta olisi vähän erinäköinen. siellä oli vielä yksi kysymys tuossa, ainakin mihin on vastattu, että toimiko se näyttely englantia äidinkielellä puhumalla. Kyllä, Heurakan näyttelyt on 3 kielellä. 3 kielellä, eli suomi, ruotsi ja englanti. Siinä voi toimia. Kyllä. Hyvä. Vielä on minuutin verran aikaa kysymyksille, jos tulee. Aini kirjoittaa sen, odotellaan vielä hetki. Kiitos. Hei, kiitoksia meidän molempien puolesta. Oikein hyvää viikonjatkoa kaikille ja käykää testaamassa noita demoja. Ja linkkariin voi laittaa kutsu meille molemmille, millä verkostoidutaan myös sitä kautta. Ja kiitos aktiiviselle yleisölle. Kiitos. Ka. Moi moi.